Joo, jos jotain, niin Antilla vielä kevyen näköistä. Helposti tulee. Joo, toivottavasti tää on siihen sprintiliivelle asti tällaista. Onko Antilla vielä jotkut diskovalot siellä? Mitä? Niin diskovalot varmaan noita katon rajassa näkyviä valoja. Joo, siellä on valoa katorajassa ja takana. Ei tuolla taustalla tulee, nyt kun YouTubea katsoo, niin siellä tulee välillä semmosia kuuskulmakuvioita, värillisiä. Okei, onhan yhteydessä jotakin. Silloin kun zoomaa sinusta kauemmas, niin takaseinä, valkoisen seinä näkyy semmosia värikkäitä kuuskuluja. Niin... Joo, siellä on noita heksagonin valoja. Joo. Tollasella sitten pääsee striimiin. Mielellä. Kyllä. Tai sitten jos vaikka osaisi ajaa, että silläkin pääsisi. Jaha. Kaikki taitaa olla keulassa mukana. Siellä on kuitenkin tippunutkin jo tätä porukkaa. Joo, ei ole enää varmaan kuin 70 tässä pääjoukossa. Ja sanoi, että tuossa kyydissä ei kyllä saisi tipahtaa, jos meinaa yhtään kutosessa pisata. Ei tämä niin kova alku ollut kuitenkaan muuta kuin ne lyhyet pätkät. Se on aina niin suhteellista. Niin. Jos on paska, niin sitten on paska. Tai niin kuin itsestäni puhun. Aina voi tippua kyydistä. Koskaan ei tiedä, milloin ei tipu. 1 tai 2 luokkaa lisää saisi tulla. Pitää vaan treenata fiksummin. No, mutta tämmönen me tarvittaisiin kyllä joka kisa. Yksi tyyppi katsomaan päältä tuonne tuota Niin, kisaa ja tankkis. vaikka tuo hakutoiminnon kautta etsisi aina nimellä, että mikä on kullakin tilanne. Kyllä, niin tarvittaisiin. Nyt alkaa kiihytysprinttiin varmaan pikkuhiljaa kilometrimatkaa. Silleen kannattaa valmistautua kyllä siellä ryhmän sisällä. Ihan näillä näppäimillä joku lähtee siitä. Se menee jo. Nyt se menee. Sugai. Tomas, sä oot liian keulassa. Pistä vähän taaemmaksi sitten. Et sä oot tottunut ajaa siellä ohi. Muuten mä tipun vielä pahemmin. 10 joukossa, hyvä. Joo, mutta se rauhoittuu sitten. Siihen tulee se mäki. Ehkä siinä vähän malta. Tai sitten ei. Ei kyllä. Ekassa mäessä ehkä vähän maltetaan, sen jälkeen ei. Kuitenkin lyhyt nousu. Sitten Liian aikaisin. Hyvä No, Antti. mutta 5. hyvä. Pisteitä kuitenkin. Joo, kelasin viimeiset 200 metriä. Ja yllättäen varoen, niin siellä ollaan varoen.
No. Ei jumala. Onko Janne vielä keularyhmässä mukana? Oh. No. Osaa just kiinni. Nyt vaan taistele Janne siihen. Herra vittu. Terve. Hyvä Tomas, sä oot siellä lähellä kai. Nyt siellä alkaa tippua 3 wattia. Tietysti tulee tuo pieni nousu, mutta kun jaksas nyt runtata vielä, niin voi olla, että helpottuu aavistuksen. Se kun olisi. No niin, nyt saa teesiavun. No niin, aivan helvetin hyvä. Kelaatte kiinni. No ihan siinä paskalla hilkulla just. 3 sekkaa. Toista ei saa yhtään kaveria. Ei vittu. Jes, sä oot viimeinen runttaus. Joo. Nyt siellä mennään 3 wattiin. Joo. Hyvä. Vittu. Punnera. Noin. Siinä yksi kiinni. Vittu mä saan. Liikusta. No niin, nyt se tulee, jos vaan jaksat vielä 300 wattia antaa. Hyvä, se tulee kiinni. Vittu kuole saada. Hyvä testi. Nyt kuulostaa hyvältä. Tuolta pitää kisailla puunustaa. Niin jo, ihan Vittu viimeiset runko. metrit. Kyllä. No niin, nyt se tulee kiinni. Nyt hellitä jo. Noin. Et muuten Vittu ohi. kuole. Tosi hyvä, tosi kova. Vittu Hyvä kuole. Tomas. Jos toi olisi saanut nauhalle, niin mä olisin äänestänyt Yle sykähdyttävässä urheiluhetkessä Tomaksen jahtauksen. Aivan helvetin kova. Vittu kuole. Nyt sitten tankkaa. Joku.
Monohakku oli mennyt nyt juomaan sisään ja lepoa. Oinaisesti. Toistaiseksi työ kannatti, mutta syöhän se tuosta tulevasta pohjista, niin kyllä energiat vähän pois. Hyvin jakso. Siinä on nyt vähän päälle 40 ajajaa. Joka sattuu vatsalihasti. Olikohan meillä starttaa tänään? Ei kyllä mitään hajua paljon. Ai paljon oli mikä? Montako startannut? Liikku tuossa tarkalleen. En tiedä. Se oli raskasta. Nyt sä oot Tomas sitten tällä hetkellä vielä niin 3 parhaan suomalaisen joukossa siellä. Siellä varmaan Otto, Juho ja Antti taisi jäädä siinä, kun sä lähdit punnertaa ja Janne. Me ollaan Jannen kanssa tässä. Joo, Porukassa. ajattelin, että olitte silloin just Tomaksen takana. Jonain päivänä tulee se, kun ei enää tipu joukosta. Eikö tämä nyt yrittänyt jo viime kisassa? Eikö sä oot tippunut aika alkuvaiheessa aikaisemmin ja nyt kesti Juu, tuo olen. ekan rykäys? No niin, Aina, aivan helvetillä. aina tipun joo. Nyt Ja mun tavoite onkin, että niin tavoite on roikkua mahdollisimman pitkään mukaan. Sitten jos katkeen sitten uudet tavoitteet. Jep, joo. Ja yksi mäki kerralla. Ei sitä Juu. enempää ei tarvitse. Siellä kyllä Kyllä. muutkin tippuu. Toki sä nyt joudut tekemään toisiin eli ihan älyttömän työn, mutta jos Ei se kestää mitään, sitten hyvää mäessä, harjoitusta. niin, mutta jos mäessä sitten vähän kestää, niin kyllä siellä muillakin väsy tulee sitten. Joo. Eiköhän. Nyt vaan tankkaat paljon sitä energiaa, että palautuu. Niin sanottu marmelaadihymyn aika, eikö se ole se juttu teille? Juu. Voi olla kyllä, että joku vähän marmelaadia notkeampi menisi mukavammin tässä. Mulla on pieni. Häkeili vähän marmelaadia. Ota paljon itse. Nyt sä voit olla tyytyväinen, selvisit siitä koettelemuksesta. Kyllä. Ellei muuta. Tuli vähän ainakin pelastetty naapuri. Puhutaan täällä täysin. Pitää varmaan joku lappu laittaa porraskäytävään. Täällä on oikeasti kaikki ihan kunnossa. Navan myö. Pitää kyllä olla tyytyväinen tuohon. Jakso puristaa itsestään. Olen kyllä todella. Kiitos tsempistä. Joo, mä sanoin, että niin sykähdyttävämpiä e-pyöräilyhetkiä vähintään oli tuo. Siinä alkaa menee hermot, kun ei hidasta. Se meinaa mikään niinku riittää. Joo, On toisinaan kirkas sitä käy. joutuu useamman minuutin taistelemaan, että ja ihan maksimeilla. Että. Sitten kun tietää, Me että tullaan just ekaa mäkeä vitosessa. Mä oon ainakin saanut ajaa tasaisen kynnykselle. On Okei. vähän semmos niinkin. oliko toisin se eka mäki, mikä tuli?
Ei ihan pieni. Niin. Juu. Ja te olette laskeutunut sinne alas. Joo, Kohta pitäisi alkaa se eka komi niistä. joo. Niin. Nyt jo on ihan siistiä saada itseään puskettua silleen, että uskaltaa yrittää, että jää. Mut nyt pitäisi sitten varmaan semmoista 4-5 jaksaa. Joo. Kun tässä on 1,6 kilsaa, niin onko ne nyt sitten jotain 3, 4, 5 minuuttisia? Jotain semmoista 3 ja 4,5-5,5 mulle ehkä, en tiedä. No, kun sä et ole painavimmasta päästä, niin en mä usko. Katsotaan. Nyt on vaan enemmänkin se, että saat sen tasaisen tehon tuotettua. Joo. Kukkiota pitää olla ihan suurin osa. Ja kunhan katsot, että sä pystyisit aina olemaan vähän jonkun peesissä, ettei tulisi niitä rakoja, niin Joo. tarvittaessa Pitää sitten nähdä. pukkaat alussa vähän vaikka enemmän, että sä löydät tämän paikan itsellesi, mistä saada pientä apua. Joo. Okei. Ja kaikki nuo töyräät on pieneen vastatuuleen. Siinä kyllä saa pöysistä hyötyä. Joo, ja sitten se henkinen puoli, että se on se toisen fillari siinä noka edessä, niin No sekin on, se on kyllä. No niin, sitten katsotaan.
Hyvä kohta puoliväli olisi. Just vähän päälle 300 saat pidettyä. Niin. Et on nyt siinä se 6, niin siinä yritä pysyä mukana. Anna keulan mennä. Niin ja nyt jo loivenen, sä saat peesit näistä, ketä sulla on tuossa mukana. Hyvältä näyttää. Ja jos siellä joku intoutuu, että otetaan vielä edestä kiinni, niin lähde vaan mukaan. No eipä näytä. Onkohan tätä ohjausta vähän muutettu? Musta tuntuu, että tästä niinku porukan läpi ei enää pääse niinku ohjattua toiseen reunaan. Se jää vaan tuohon niinku pygiin paikalleen. No niin, nyt siinä on hyvä paikat omaksella ottaa noita pikkuhiljaa. Nyt olet ihan mäen päällä melkein. Joo. Vittu. Eka komin selätetty. Kun tuosta saatte nämä kaikki yhteen nippuun, niin sen jälkeen kun tulee seuraavat komit ja paikat, niin sieltä porukkaa tippuu keulasta koko ajan, että te saatte niitä kiinni sitten napsittua. Joo. Voitaisiin edes tekee jotain sankaritekoja. Joo, se meinaa hypätä seuraavaan ryhmään. Kunhan nyt muutkin vähän näkisi vaivaa siellä, niin Niin. Yhdessä se olisi helpoin. joo, ja tehän tuutte yhteen menemään kaikki. Kyllä. Onko muut siellä kärjessä vielä? Suomalaiset. Luultavasti. Juho on 35 sekunnin päästä noin. Ja Otto varmaan siellä samoilla. Jälkimmäinen keula. Hyvä. Joku ajaa tuosta 2 sekunnin päästä, vaikka musta Antoni on vitosen. Ehkä se haluaa vähän painetta polkimiin vielä. No niin, Antti tulee siellä reipasta kyytiin Tomaksen takana. Hyvä. Kiinni vaan. Mitähän se on syönyt tässä välissä? Uutta Marmelaadia. vattia tulemaan. Marmelaadia. Joo, siellä Antti vetää putkelta aivan helvetin kova teidän perässä. Tulee kiinni varmaan. Valtaisi tuohon mäkeen. Älä mäkeen vauhtia.
Joo, sittenhän siellä on työmiehiä lisää. Täällä on Jakobi on jo vähän hyytynyt, se on 5 sekunnin päässä siellä. Sitten on 28 sekkaa. Eli nyt keulassahan, niin eihän ne ole, jos tämä nyt pitää taas paikkansa, niin vaan 30 sekunnin päässä. Ei siellä ainakaan kovia tehoja ole pidetty. Nyt tohon kiinni. Antti on sen 10. Ottaa meidät kiinni vielä. Vaikka onhan meitä tässä 8. On, mutta jos saisitte vielä sitä keulaa vähän lähemmäksi, niin sitten kun sieltä seuraavassa nousussa alkaa porukkaa tippua, melkein joka nousu siellä tippuu, mitä mä oon seurannut siinä 6, niin kyllä sieltä se yksittäiset ajat tippuu aina. Totta kai tippuu juu. 6 sekkaa Antti. Joo. Näitä tarvii harjoitella noita anaerobisia lyhyempiä vetoja jonkin verran. Et pystyy reagoimaan, kun alkaa mennä tiuken. Antillakin paha, kun sieltä kohta tulee toi nousu, niin kuinka väsyksi vetää itseensä tuossa, kun se on 6 sekunnin päässä. Onko tämä nyt se pisin mäki ja sitten tulee yksi lyhyempi vielä? Ei ole. Vaan Te olette nyt tämmöisen välimaastossa tavallaan vähän ennen sprinttiä, eli puolivälinen. Tämmöistä 2. Se on itse asiassa saman korkuisia no äkkiseltään kuvasta katsottuna kuin oli eka komikki. okei. Ja 2 sellaista. 2 sellaista tulee. Sitten on sprintti ja tasasta. Ja sitten alkaa se toinen komi. 2,2 kilsaa, että se on sitten pidempi. Joo. Nämä ei ole nyt mitään siis segmenttiä, että en mä tiedä kuinka hulluun nämä jaksaa mennä. Niinpä. Antti ei saa kyllä yhtään jeesiä takata. Hei, mä oon tässä välissä nyt. Joo. Tuo oli tulemassa kiinni tuo Ritti, mutta ei kun Aussi, mutta se jättää. Mm-hmm. Ei löytynyt taistelutahtoa enää. No eipä se Antilla sinänsä, että jos nyt mäkeä jaksaisi punnertaa OK-tehoja, niin onnistuu siinäkin, jos nämä ei lähde kovia tehoja vetelemään, että se on vaan läpiajoa. Mä luulen, että nämä vähän tässä kiihdyttää. Tehoa ylös. Joo, läpi, mutta 4 ja 5 wattin välillä kuitenkin, mutta että mennäänkö alle 4kin, niin kohtahan tuo nähdään. Mitä? Ei muuta kuin stepperille vaan.
Me ajettiin tuo eka töyräs aika kova. Silti tuli 35 ainakin mukana. Mites Anttonen siellä vitosen puolella? On vielä kärkiengissä mukana. Tuli eka, Joo. tai tuo Komimäe. Hyvä Tomas. On hyvä paikka. Kohta tulee alamäkeen, niin toki joutuu sitten taas punnertaa ylöspäin. Joo. Edellä olevista ei kannata huolestua, ne ajetaan kiinni jossain kohdassa, jos yhtä on ryhmähenkeä. All right, let's go. Huomaa, että alkaa tulla paremmaksi muutaman minuutin mäissä selkeästi. Putkelta ajokin sujuu ihan eri tavalla. Aikaisemmin se on ollut niin, että täytyy aina vetää täysin. Muuten se ei niin kuin lähde, pysy tasaisin. Mm-hmm. Puhuttiinko me joskus siitä rentoudesta ja luonnollisuudesta, tulee luonnollisesti. Joo, ollaan puhuttu. Se on iso apu siinä, että pystyy sitä tehoa tuottaa sen 300-400 wattia, mikä nyt on minimissään noissa mäissä. Joo. Vielä ei oikein noin mun 3-6 minuutin tehot on hirveän hyvät. Mutta kyllä ne siitä, kun ne kehittyy, niin pikkuhiljaa pystyy. Juuri näin. No niin, sitten. Suht samanlainen mäki. Varmaan semmoinen 320 on sulla se, mitä pitäisi koko ajan tasaisesti punnertaa, niin se pitäisi riittää. Joo. Toki nyt siinä ei kyllä mennä mitään. Hyvä Antti, te olette nyt 7 sekunnin päässä, jos tähän on luottaminen.
Ah. Täällä taida jalka riittää kellään mun porukassa. Niitä hyytymisiä tulee, vaikka nyt siellä olisi 20 sekkaa edessä, niin siellä on itse asiassa isokokoista kaverit ja edellä olevassa ryhmässä. Siellä on tämä ruottalainen Olavarja ja sitten Jeff Rooney, ne on molemmat selkeästi yli 80, onko ne melkein 90. Lisää vaatimassa nyt 300, että saat se. Niin aina tulee nämä pienet nykäisyt niille, kun ne haluaa Niin päästä. tulee. Niin tulee, niin tulee. Se on vaan kun ei meillä jaloista oikein irrota. Sepä se. Ei. Ei vaan irtoa nyt. Heti perään. Vittu kun ei irtoa, niin ei vittu irtoa. No siinä on Antti sun takana sitten ja Antti ottaa sut mukaan. No niin, hyvä. Ajoit kiinni. Oho. Mutta oot silleen valppana, kun tää on se sprintti suoraan. Joo, Ei joo. mun mielestä mennyt. Joo. Joo. Yritän olla. Hyvä Antti. Antti. Älä vielä vedä. Helvetti. Hyvin tulit yksinään sieltä. Ei niistä ollut kaveriksi vetämään sun. Hyvä duuni. Todella kova. Siinä on saanut tehdä duunia.
joko yrittää väsyttää tai sillata kiinni tätä toista jengiä, joka on edes. No, siinä. Kun ei se edessä kyllä mennä kuitenkaan kuin sitä 3 maksimissa. Jep. Yritetään porukalla. Antti Koskinen heti kyllä. Näköjään. Antti pääsee nyt lepäämään vähän Täällä pidemmän ollaan. aikaa. Vaan. Tasainen sopii mulle ja Alamäet. Ja niitäkin on tällä reitillä ja kohtuullisesti. Onneksi. No, hyvä. Tää Varrennikin on taas jäänyt tänne. Joo. Ja sitten on se toinen, se Aussi, Defruuni, sekä ei ole mikään kevyt kaveri. Hyvä Tomas. Vittu. Jeeli ympäri kämppää. Tähän saatoin rupistaa. Oho. Seinässä. Jatkojohdon päällä. Pian yritetään seuraavaa porukkaakin. Ja niiden edessäni on 10 sekuntia. Mun pitää valitettavasti poistua, niin tsemppiä kaikille kisoissa oleville. Kiitos minä. No heti kun on myötätuuli, niin alkaa repeä hommia. No niin, seuraava 2 kiinni. Kyllä tässä on saanut Tomi ajaa, vaikka on tasaista. Joo. Alku näytti vaan vähän pahalta. Alkupuristuksen jälkeen. Joo. Joo, no myötätuuliosuudet, silloin tuntuu, että porukka siinä lähtee niin kuin kovempaa menemään. Jep, Onko Otto ja Juho siellä kärjessä? taitaa olla. Juho 19, vajaa 2 Juhokin on minuuttia jäljellä.
Olemme kaikille kärjet molemmat. Okei, no sitten se on se Amarako keula. Paljonko oli mäkiä vielä? Nyt on se komi alkaa, en tiedä onko noin jo siellä, joka oli 2,2 kilsaa. Meillä on vielä vajaa kilometri on ihan kolme. Joo. Ja sitten vielä jotain lopussa. Sitten on vielä, sen jälkeen on pieni tasanne ja sitten on ihasnadinousu ja sitten lasketaan alas taas pohjalle monttu ja sitten on viimeinen komi. Siinäpä ne kohta puoli Näitä on. oli niin saatanan monta. On kyllä rankkaa ajaa näin monta mäkeä kovaa. Mutta tämä tulee nyt sulle hyväksi treeniksi kuitenkin, sitä 4-5 wattia välillä vähän yli 5 joutuu menemään. Niin. Kyllä. Isojen poikien reitti on taas, kun on niin kova vauhti noissa näissä. Ei putoa sinne alle 10. Näinhän se on. Ja näissä ihan sama kuin Swiftin puolellakin, niin siellä mäen laella vielä pitää sitten jaksaa, vaikka olisi aivan paskana, niin hetki punnertaa. Kyllä, muuten pääsee irti nyt. Mm. Vähän nousua merkattu tuossa takatuuli, eli myötästä, niin Okei. katsotaan Kiitos. miten se vaikuttaa. Onpa kyllä hyödyllistä, että sä oot siellä selostamassa. Se on kyllä hyvä asia. Auttaa tosi paljon. Tarvii itse miettiä. Tämä oli se pisin, eikö niin? Joo. Tuolla eellä olevat 30 sekkaa molemmin puolin, niin ne nyt luultavasti ajetaan kiinni vielä tuossa. Sitten puhutaan jo alle 30 sijoista jopa. Ja jalat aivan muusi. Vaan kun tsemppaat ja jaksat. Sieltä on tippunut jo 2 sieltä.
Mä yritän, mutta jalat on loppu. Mm-hmm. Ei vaan lähde. Ei vaan lähde. Ei mitään, vedät sillä sitten ja kato, kyllä siellä muutkin, ei noin just edessä olevat, niin raskastekoiset, niin ei ne kovin edelle messua. Pidät vaan sama tahdin, jos ei enempää lähde. Joo, mä yritän. Ja toi on hyvä, kun sä pystyt sitä kynnyksen pinnassa olevaa tehoa tuottaa, vaikka oot väsynyt, niin ei aina ole mennyt silleen. Ei niin. Ei ole. No niin. Kautta tulee hyviä vetäjiä sulle. Joo, hyvä. Anna Mikuelin mennä, on kevyt. Siihen peesiin. Yritetään. Toivon, että muut hyytyy mäkeen kanssa. Yksi nyppylä enää. Sitten alkaa alamäki. Hyvä, tämä taso riittää. Nyt vaan siinä viimeiset käännökset. Ja nyt pitää sitten vähän aikaa punnertaa. Tämä on se. Joo. Niin pitää. Menisi varmaan supertukkiin, jos opetat polkemista. Se on aina niin vitu arvopeli. No se on, mä myönnän. Mäkään en ole siitä nyt ihan niin varma, että milloin se kannattaa.
Ihan arvopeli koko homma. Joo. No kyllä toi menee kovempaa tai edemmäksi kuin kevyesti polkee. Jep. Ruotsalainen vetää pitkät pätkät, se onkin painava, mutta Joo. Minkä mun takana mahtaa näyttää? 1,5 minuuttia. Oho. Ja ei ollut hätää. Kevyesti nyt nappaat ne kiinni siitä sitä. Ja sitä mä nimenomaan, mä meinasin jäädä odottamaan, että sieltä tulee joku. Ei kannata niitä. Jos ne ei Anttiikaan ottanut tuossa aikaisemmin, niin ei niistä ole enää sitten vetohaluja enää. Ne on niitä samoja. Samoja. No ei kyllä. Ei kyllä. Ei jäädä heitä enää. Ei siinä ole mitään. Oh. Mitään maailmaa. Että. Tullut kyllä syöty ihan helvetti. Oli valmis vähän heikko oloja, niin varmuin vuoksi. Oho. Siellä olisi yksi isompi ja yksi pienempi nousu niinkä. Kohta tulee se pienempi nousu eteen. Sitten onkin pitkä lasku alas. Ja myötätuulta. Sen mukaan niin siellä varmaan ehkä kannattaa kokeilla päästä supertuppiin keulaan ja katsoa, miten se kantaa. Joo. Mutta siis mitkä mäet oli jäljellä? Ei ole enää kuin yksi pieni nyppylä tässä kohtaa ja sitten on viimeinen komi. Komi oli kyllä. Joo, yhtä nypykkää mä en laske tuossa komin jälkeen. Älä mieti niitä. Onko? Eli yksi lyhyt ja yksi pidempi ja jotain nypykkää. Joo, sitten jotain olemattomia nyppylöitä. Onko? Tämä riittää. Että se uskoo kaikki. Ei ne ole pahoja ne lopussa, ne on vaan pieniä teppejä. Ne säästelee selkeästi voimia tai sitten ne on hyytynyt. Antilla on tämä Mikueli täällä vetäjänä. Taas jaksaa mennä. Joo, nyt saa vähän huilat. Ei kun mä oon sitä ihmetellyt noissa omissa sijoituksissa, niin se välillä jää ja sitten se taas vetää vaistapäisesti. Ja taitaa olla sen verran kevyt. Että Jotkut jaksaa tolleen.
Antilla on siellä 25 sieltä niinku kohta näkyvissä. 26 sijaan. Mites Vitosessa on enää 19 mukana. Anttonen on kanssa mukana. loistavaa. On mukana. Mä luulin saaneeni äskeiseen mäkeen komin, mutta siellä olikin joku karus 2 sekunnin edessä. Ai saakeli. Se oli. No, mut kakkosen. Pystyykö joku tsekkaamaan tästä livenä, mikä on tuo komitilat ja pistetilanne vitosessa? Mulla on 5 pistettä, mutta paljon muilla on. Ne näkyy sieltä MyWoossin result-sivulta selaimella. Mä voin katsoa, jos vaan löydän. Joo, se mywoos.com ja live-resultit kyllä. Vitonen ja... Täällä kyllä näyttää no data is available. Jos mä laitan... Kato ne yksittäiset nousut, valitsit segmentiksi, niin siitä sä näet. Joo, silleen mä Hetketä teen, siellä on ollut. ei täällä ole missään niissä, kun mä otan yksittäiset individual teams, King of Mountains tai Sprint Winner, niin kaikki on Mikä kyllä. nousu se oli? Taavilla oli 4 jossakin pisteitä. Mulla oli 4 tuossa tokaan nousu ja 1 ekaa, mutta paljon muilla on. Se kiinnostaa. Joo, no mielestäni. En pystyy katsoa, kun katsoo ne yksittäiset nousut mun mielestä. Niin, pitäisi pystyä jo. Joo, mutta nyt ei anna dataa niin sanotusti. Katsotaan nyt vielä. Pitäisi lukea nyt ne nousujen nimet Joo, tai printtien nimet. Joo. välilehdillä ne on. Tämä on joka kohdasta, niin jos mä laitan vaikka vitosen. No data, entäs kutosen kohdalla? Kyllä täällä on dataa. On täällä dataa. Täällä on Okei, sit mulle vaan. Dave Cyril on ekasta 5 ja tokasta ei yhtään, se on mukaan tasois. Tuolla on 5 ja 6 on tuolla yhdellä ja mitäs tuolla Daniel Tiemellä on 2. 7. Mä oon 2 pistettä paitaa perässä. Joo. Pitäisi olla Vikamäen päällä käytännössä ensimmäisenä ja toi Daniel Thiem ei saa olla toisen. Jep. Joo, mulla se ei kyllä vaan näytä, oli katti mikä tahansa. No, ei voi auttaa. Katoiko sä MyWoos Infosta vai MyWoos.comista? MyWoos.comista. Okei. Sepä just. User error. Niin, se on sitä useimmiten. Kyllä mä Infonkin puolelta yritin katsoa, mutta ei sielläkään ei näy. Onko näitä Joo, siellä liian... näkyy vasta jälkikäteen, mutta MyWoos.comissa näkee sille liven. Ja meidät otettiin kiinni ja taas on 1 miljoona ihmistä porukassa. Ihan loppu. Vai? No, kohta tulee alamäki. Onko?
Ja kisan loppuhan siis maali on silleen, että se on pitkä alamäen jälkeen tasaselkka. Jos tähän karttaan luottaminen. Ja vasta tuulee. Siinä ei kannata lähteä yhtään etukäteen. Joo. Lightly, kyllä. Lightly head wind. Kuka pikku saksalainen äijä vetämään sieltä. Saatana. Laiska paska. Vedät 3,5, niin se kai hyytyy kohta, jos se on hyytyäkseen. Kiinnostaisi enemmän, että se tulisi vetää. Jaksa. Se on vaan fiksumpi kuin minä. Vetää ei. Mutta nämä edessä olevat sun, niin eihän ne kuin 2,5 wattia menee. Niin, ne on 17 taide. Kyllä. Siihen kun jos pystyt 3,5, jos yhtään on olotilaa. En mä jaksa. Mä mieluummin painan tuohon mäkeen, mitä saa irti. Saa paha paremman treeni. Seli. Joo, ainakin vasta tuulee. Nousu. Tää kyllä huono tää tukkiviritys. Todella paska. Mä en oikein tiedä, miten se edes toimii. Jyrkkyyttä tarpeeksi ja vauhtia tarpeeksi, niin silloin se toimii. Joo. Nythän se tämän kanssa toimii, että olisitteko te suunnilleen saman painoisia. Joo. Aika samaa vauhtia meistä kesken. Se voi olla. Just se vetohaluton saksalainen. No ei siellä kyllä edessäkään ole siellä 16 sekunnin päässä kyllä minkäänlaista vauhtia. Ei niin. Ei niin. Eli nyt pitää tehdä se valinta, kun saat noita kevyempiä, noita edellä olevia, niin jos vaan yhtään jaksit tämän punnertaa silleen lähellä maksimeita, niin No, nyt. saisit ne kiinni. Alamäissähän ne saa hyötyä sitten sen jälkeen. Ei lähde putkeen mitään tehoa. Ei saa.
Älä kyllä sua. Ei paskaa. Voi kun täällä vielä pääjoukon keulilla, mutta vikaa mä teen, ne jalat rampaa taas. Ei ihan hirveän hyvää lupaa sprinttiä. Nyt se Tomas otat vaan saksalaisen kanssa taksin taistelu. Joo. Tomas, sun painoinen tää saksalainen. 73 kiloa, FTP 270. Joo, ja vähän on ero. Kyllä on kevimpiä, melkein 20 eroa. Joo, mutta sitten ei sillä 5 sekunnin sprintit ole kuin 6.37 kaikkien ajan. Niin. Ai ja. Se on väsyneempi, elä huoli. Nyt on taas toinen valinta. Roman on siinä 12 sekunnin päässä eessä. Se on yksin vähän raakaa. Pitää kanssa voisi olla. Jos nyt lähettäisiin. Mikael. Kommst doch. Dann wollen wir mal. Se on sun tehtävä päätös. Mutta onhan se nyt tylsää saksalaisen kanssa kahdestaan tapata, kun edessä on 10 sekunnin päässä kaveri. Niin just näin. Oikea valinta. Mistä ainakin saksalaisen tekee töitä. Katsotaan kauan mä jaksan. No ei silloin väliä. Se on sitten taas minuutti takana seuraaviin päällekin. Niin. Tässä kohdassa voisi sanoa show what. Ei saada. Ei riitä jalka nyt. No pieni tauko ja sitten taas. Tää se aina mennyt.
Olet saanut jo 3 sekuntia saksalaiseen, nyt se joutuu tekemään duunia. 5. 5 tuohon edellä olevaa kiinni. Katsotaan. Saadaanko se vielä kiinni? Et just nyt, kato, nyt se pääsi sekunnin päähän, nyt alat taas, nyt se tiput tehot, niin nyt alat taas pumppaamaan. Et oikein vittumaisesti saksalaisen. Vittu kun ei jaksa itsekään. Oho. Joo. Ollaan ainakin saksalaisen kanssa kohta romanissa kiinni. Nyt jättäydyt sen saksalaisen taakse. Ihan. Joo. Ei kato. Tiputtaa alle wattiin sekin. Nyt meni koodikieleksi. Se lähti. Kyllä se vähäksi aikaa lähti. No niin, olihan saksalaisesta johonkin. Anna, piti vaan pyytää. Naata. Oma vuoro. No, tälleenhän te ajatte senkin, eihän siinä ole mitään. Ja saman tien menette ohi siitä. Siitä vaan läpi. Vasta tuuli vaan. Joo. Kautta. Mä Juha. Viides. Hyvä. Hyvä jäbät. Onko toi Tomi se viimeinen mäki, mikä näkyy? Joo, toi on joku 5-3, olisikohan toi. 5-2-5-3, joo, siellä paikkeilla varmaan on. Okei. Äänen sävystä päätellen saattaa olla enempikin. No, tää on vähän, kun tässä joutuu, kun on 50 ja 5-5 skaala, niin tästä joutuu 5-2 puolesta lähtee Vikamäki. Just. 5-2 puolesta No niin. tasa. Okei. Hyvin ajettu, hei, kutoset. Törkeä hyvä. Sitten vaan palautuu ensi Oli viikkoon. jalkaa loppuun. On ihan siitä. No stonga ihan geelis. Vasen vaihtaja. Oha. Tuli vähän puristettua maksimi geeniä. Se on oikein. Itselle ei varmaan ihan niin kuin, en usko, että toi kirja Eurosportilta näkyy, mutta ihan hyvä. Hyvä. No, samanpainoinen on tää romanikin, että
275, FTP 276. Rinttiä siltä löytyy vähän enemmän. Oho, mitäs sä aloit tekemään? 7-8. Siis sä otit ohjakset omiin käsiin. Hyvä, ne jäi keskenään siellä nyt ihmettä. Mene siihen tukkiin nyt, perkele. Mene. Meistä Roossi alkoi polkea 5 wattia välillä. Hyvä vaan. Eihän Se liian helppoa. Vähän menet kohta belgialaisestakin ohi. Niin. Oli hyvä päätös sulta. Ne ei enää ota sua kiinni, jos et sä ihan hyppäsi. Olet vielä belgialaisen. Kyllä. Se kyykytti mua yhdessä kisassa lopussa, niin voisit ohittaa. Rykkaari on sama, joka silloin toissa Tiny-reississä pyöritti meikäläisten kanssa ihan miten huvittaa. Silloin kyllä ihan järkyttävät tehot, kun se lähtee. Ja kun sä silloin muistutit mua siitä. Niin... Joo. Hyvä ottaja, Juho. Fucking ei. Oi vittu. Oho, jäpä. Se oli ihan hauska. Vaikka mä jäpäisin. Tulikohan tehdä tehoennätyksiä siihen alkuun? Nyt oli viikon sykähdyttävin luontoääni. Antoni oli 9. No niin. Vitsi, se on kyllä kova. Hyvä, Veli-Pekka. Tämä on hyvä reitti sillä. On se vaan. Kova nousee kategoriassa yhden ylöspäin heti.